Upinniemen merikappeli on ensimmäinen itsenäisen Suomen aikana rakennettu sotilaskirkko. Merikappeli rakennettiin lahjoitusvaroin ja se vihittiin käyttöön 14.3.1965. Merikappeli kohoaa 15 metrin korkeuteen. Arkkitehti Mikko Heliövaara sai idean merikappeliin ollessaan purjehtimassa omalla purjeveneellään. Merikappelin ikkunoista avautuu upea näkymä merelle. Merikappelin tunnuksena kautta vuosien on ollut kellotapuli, joka kuvaa purjeveneen purjeita. Kellotapulissa on 2 kelloa. Toinen kelloista on peräisin Suursaaresta ja toinen Tanskan Odenseestä. Kirkkosalia koristaa tarkka pienoismalli Suomen Joutsenesta. Merikappeli on jo 50 vuoden ajan ollut osa Upinniemen varuskunnan historiaa.